Rauhaa kaikille. Mä oon Riikka Hertteli ja on Kokkolasta tänään tullut tänne kertomaan siitä, että miten Jeesus on minut pelastanut. Tässä mä lauloin teille ensin tämmöisen oman lauluni The Narrow Gate, joka tarkoittaa ahdasta porttia. Ja sehän löytyy sieltä Raamatusta se Jeesuksen kertomus siitä, että tie elämään käy ahtaan portin kautta ja kapeaa tietä. Ja että lavea tie ja avara portti vie kadotukseen. Ja Jeesus itse sanoo, että hän on tuo portti, ahdas portti. Ja tuo laulu kertoo siitä mun omasta matkastani lavealta tieltä Jeesuksen jalkojen juureen, ahtaan portin luo ja siitä sisään. Mä oon aina tehnyt musiikkia ihan pienestä lapsesta asti ja suurimman osa elämääni ihan vain omaksi kunniakseni ja etin menestystä. Laulajana. Kunnes sitten Jumala yhtäkkiä pysäytti minut siellä lavealla tiellä ja kutsui minua oman valtakuntansa työhön laulamaan hänen kunniakseen. Mä en ollut silloin uskossa vielä. En mä Jumalaa kieltänyt, mutta mä olin tosi epätoivoisessa tilanteessa sinä hetkenä, kun Jumala mua kutsui. Mä koin vahvasti, että mä oon tullut tieni päähän, että mä en saavuta sitä mun unelmaa laulajana, mitä mulla oli ollut lapsesta asti. Ja musta oli tullut aika katkera ja kateellinen ihminen niille, jotka menesty. Mä olin myös aika näköalaton ja
semmoinen outo tyhjyys ja syyllisyys vaivasi mun sisimpää. Mä halusin kyllä tehdä musiikkia, mutta yhtäkkiä, jos mä jossakin lauloin ja lähdin sieltä kotia, niin mä olin vaan tyhjää täynnä. Se ei antanutkaan enää mulle sitä, mitä se oli ennen antanut. Mä näin aika turhana kaikki omat valintani, että mä olin kuluttanut 30 vuotta elämästäni jotenkin valheen tavoittelemiseen. Se ei ollutkaan totta, mitä mä tavoittelin. Ja tommosena iltana sitten, kun mulla oli hyvin vaikea olla ja mä olin tosi ahdistunut, niin mä rukoilin pitkien vuosien tauon jälkeen Jumalaa, että jos sulla on Jumala mulle jotain, tai haluaisitko nyt sanoa jotain, että mä en tiedä mitä mä teen tästä eteenpäin. Mä oon tullut umpikujaan. Ja Raamatussa meille luvataan, että jos me lähestytään Jumalaa, niin hän lähestyy meitä. Ja ajatelkaa, että se oli tuommoinen pieni huokaus Jumalan puoleen ja hän vastasikin mulle saman tien. Hän näytti semmoisen näyn, jossa mä lauloin Jumalan kunniaksi ja hän tuon laulun kautta pelasti ihmisiä. Ja mä ymmärsin siinä, että tässä on nyt kysymys jostakin aivan muusta kuin mitä tähän asti on ollut mun elämässä. Sama missä on laulunut, mikään ei ollut semmoista, mitä siinä näyssä oli. Mutta mä sain ymmärtää, että Jumala ei koskaan jaa kunniaansa. Että jos mä oon valmis siihen, että mä en siitä kunnia saa itselleni, niin silloin se voi toteutua se Jumalan paljon parempi suunnitelma mua varten, kuin mun omat suunnitelmat koskaan oli. Mä kuulin myös voimakkaat sanat, että minä olen Herra sinun Jumalasi, älä pidä muita jumalia. Mä olin tietysti ihan voimaton toteuttamaan Jumalan työkutsua ilman Jeesusta. Kyllä mä yritin aloittaa tekemään hengellisiä lauluja, mutta ahdistus vaan kasvoi ja valtava kuoleman pelko alkoi vaivata mua. Se tärisitti mua sillä tavalla, että mä en saanut nukuttua ja mä pelkäsin oikein kovasti joutuvani sinne arkkuun maan alle kylmään maahan. Ja että mä en pääse sieltä pois. Mä en yhtäkkiä enää yhtään tiennyt, minne mä oon menossa kuoleman jälkeen. Ja tuommoisessa hetkessä mä tartuin Raamattuun. Mä en ollut sitä rippikoulun jälkeen avannut sitä Raamattua, mutta aloin lukea sieltä evankeliumeista. Ja mä löysin sieltä Jeesuksen. Ja se oli valtavaa, miten Jeesus pystyi sanan kautta minua kohdata. Kaikki mitä hän puhui ja opetti ja koko hänen elämänsä ja yhtäkkiä se ristin työ. Siitä tulikin asia, joka koskettaa minua henkilökohtaisesti. Ja mä halusin oikein voimakkaasti olla Jeesuksen opetuslapsi. Ja lähtee seuraamaan Jeesusta. Mä en tiennyt vaan, miten se tapahtuu. Mutta Jumala auttoi mua siinä. Mä luin yhtenä päivänä autossa istuessani, kun otin lapsia koulustani, hengellistä kirjaa. Ja kun mä käänsin sivua, niin siinä luki, että jos sä oot nyt valmis antamaan koko elämäsi Jeesukselle, niin lue tää rukous ääneen. Ja mä mietin hetken, onko mulla nyt mitään syytä, miksi mä en nyt tekisi tätä, että nyt on mun hetkeni. Ja mä luin tuon rukouksen. Siinä mä pyysin anteeksi kaikkea sitä, millä mä oon rikkonut Jumalaa vastaan. Pyysin anteeksi syntejäni. Ja pyysin, että Jeesus tulisi mun sydämeen, mun henkilökohtaiseksi vapahtajaksi ja pelastaisi minut. Ja kun mä sanoin aamen, mä sain ensimmäistä kertaa elämässäni tietää varmasti sen, että Jumala on elävä ja todellinen. Hän tuli voimalla ja rakkaudella minuun. Ja mä sain yhtäkkiä siinä hetkessä vapautua niistä
peloista, joita mulla oli kuolemasta ja siitä epämääräisestä syyllisyydestä. Ja se uskoon tulo oli valtava helpotus. Mä olin luullut jotenkin, että jotain ihmispelkoa tai jotain minulla oli. Mutta siinä hetkessä se olikin valtava helpotus ja mä olin yhtäkkiä vapaa. Ja mä olisin halunnut kertoa saman tien siitä ilouutisesta kaikille, ketä oli siinä auton ulkopuolella, mutta pysyin vielä siinä auton sisällä kuitenkin. Pari viikkoa sitten tuon uskoon tuloni jälkeen, niin mä sairastuin. Ja yhtäkkiä mä menetinkin musiikin kokonaan. Mä sairastuin jonkunlaiseen kuulosairauteen. Ensin vain kaikki musiikki oli epävireessä ja mä toimin silloin lauluopettajana ja jouin jättää sen mun työni. Se oli ensimmäinen oire ja sitten alkoi tulemaan muita oireita. Pyörrytystä ja oksentelua ja valtavan kova ääni tuli vasemmalle puolelle päätä ja oikein voimakas ääniyliherkkyys, että en kestänyt oikeastaan minkäänlaista ääntä. Ensimmäinen vuosi kuului aika lailla hiljaisuudessa ja paljon kyseli Jumalalta, että onko se rangaistus siitä, että käytin väärin sitä lahjaa. Mutta sitten mä aloin kuulla hänen äänensä, että hänen tahto mua kohtaan on hyvä. Ja tämä ei tee mulle mitään semmoista, mikä minut tuhoaa. Ja kuulin myös semmoisen lupauksen, että sinä paranet, kun opit tuntemaan totuuden. Ja tällä tiellä mä oon nyt, tästä on 4,5 vuotta. Vasta sen aikaa mä oon ollut uskossa ja koko sen ajan mä oon ollut sairas. Mä pystyn nykyään laulaa tällai pari laulua. Mutta jotakin tosi tärkeää mä oon saanut oppia sairauden keskellä, että Jeesus on todella, todella lähellä semmoista ihmistä, joka kärsii. Ja hän haluaa siihen heikkouteen tulla voimallaan, rakkaudellaan ja lohduttaa. Ja hän on tosi monta kertaa nostanut mut petin pohjalta uudestaan ylös. Niin tapahtui tälläkin viikolla. Koko pääsiäisen olin sairas ja en päässyt ylös sängystä, mutta rukoukset kantoi. Ja nyt ollaan tässä, että pystyin matkustaa Kokkolasta Helsinkiin. Ja tänään kun mä seisoin tuolla rautatieasemalla, mä oon seissyt siinä tosi monta kertaa. On tullut tänne laulamaan ennen uskoon tuloani. Ja mä seisoinkin siinä tänään aivan uutena luomuksena. Ensimmäistä kertaa uskoon tulon jälkeen ja nyt mä laulankin Jumalan kunniaksi. Että mä oon uusi luomus ja hän on pukenut mun jalkaan aivan uudet kengät. Ja niillä kengillä mä seuraan Jeesusta. Ja niillä kengillä kävellään taivaaseen. Ne on semmoiset Jumalaa ylistävät kengät. Mä saan palvella Jumalaa nyt. Ajattelin sulle sanoa, joka et vielä näitä kenkiä ole pukenut päällesi, et ole kulkenut siitä ahtaasta portista sisään, etkä antanut elämäsi Jeesukselle. Anna Jeesukselle mahdollisuus. Anna lupa tulla sydämeen ja näyttää, mitä hän pystyy tekemään sun elämässä. Sä et voi pettyä. Askeleet uupuneet, yössä yksinäisyyden vaienneet, ovat laulut teilisen ja huomista en vielä näe.
askeleet uupuneet. Minne kuljen tiedä en kadonneet, ovat voimat ihmisen ja jäljelle vain tyhjyys jää. Tahtoisin olla kyyhkynen, joka taivaita piirtää ja lentää vapauteen. Tahtoisin löytää uskon sen, joka vuoria siirtää ja kulkee päällä veen. Mutta siipeni murtuivat tuulissa maan, ja uskoni siemen ei kasvanutkaan. Kasvanutkaan. Askeleet uupuneet, minne jäivät tunnelmat särkyneet, ovat muistot kalpeat ja toivottomuus valtaa maan. Askeleet uupuneet, tässäkö nyt kaikki on valenneet, ovat viljat vainion ja sirppi seisoo paikallaan. Tahtoisin jalat rohkeat, joilla juosta väsymättä yli suurten vuorien. Tahtoisin antaa Herralle kaksi uskollista kättä ja alttiin sydämeen. Mutta jalkani jutuivat maan kamaraan ja käteni väsyivät taistelemaan. Taistelemaan. Askeleet uupuneet. Isä tuntee jokaisen kyyneleet. Lempeästi kuivaten hän kotiin ohjaa eksyneen. Askeleet uupuneet, hän on käynyt saman tien sirpaleet, kaikki ristin luokse vien, ja alkaa voin taas uudelleen. Askeleen. Tänään mä haluan heti ensimmäiseksi kertoa sinulle, että sä olet todella Isä Jumalalle rakas. Sinä olet hänelle ainutlaatuinen ja arvokas. Ja se on se Isän olemus, että hän on ainoastaan ja vain hyvä Jumala luoduilleen. Se aihe, mistä mä nyt aion tässä puhua, niin mä sain tämän sydämelle, kun mä rukoilin, että mitä sä haluat, Isä, että mä täällä tänään iltana tulen kertomaan. Ja tämä aihe on tällainen, kuin maailman ystävästä tulee Jumalan vihollinen. Eli Isä Jumala, joka rakastaa meitä kaikkia, niin hän on tehnyt ja tekee kaikkensa, että hän voisi olla yhteydessä sinuun ja minuun. Ja kuten me tiedetään, että yhteydenpito kahden ihmisen välillä tarkoittaa sitä, että siinä on kaksi osapuolta, joiden molempien tulee tahtoa olla yhteydessä, yhteydenpidossa toinen toisensa kanssa. Se ei tule onnistumaan, jos yksi haluaa, mutta se toinen ei halua olla yhteydenpidossa. Siinä tulee välimatka ja välirikko, semmoinen yhteys ei toimi. Ja ihan samalla tavalla meidän Isä Jumala tahtoo olla yhteydessä sinun ja minun kanssa, mutta siihen tarvitaan molempia osapuolia. Siihen tarvitaan myös se ihmisen tahto etsiä Isän läheisyyttä.
Se ei onnistu sillä, että meidän Isä Jumala tahtoisi yhteyden sinuun ja minuun, vaan siinä tarvitaan kahta. Siinä tarvitaan häntä ja meitä, että se yleensäkin olisi mahdollista. Jos me mietitään, millainen on hyvä isä ja äiti. He ovat sellaisia, oli sitten yksinhuoltaja perhe tai on siinä isä ja äiti molemmat, niin hyvä perhe lapselle on sellainen vanhempi, joka neuvoo, rohkaisee, lohduttaa, välillä toruu, laittaa rajat asioihin, mitkä ei ole hyviä sille lapselle, mitkä ei tee hänelle hyvää. Isä tai äiti, joka on hyvä lapselleen, on kaikkea tätä. Siinä on rakkautta ja siinä on rajoja. Ja aivan samanlainen on meidän Isä Jumalamme. Nyt mä luen Jaakobin kirjasta 4. luvusta jakeet 4-6 ja mä avaan niitä vähän, jos ne tuntuu vaikealta. Te avion rikkojat, ettekö tiedä, että maailman ystävyys on vihollisuutta Jumalaa vastaan? Joka siis tahtoo olla maailman ystävä, siitä tulee Jumalan vihollinen. Vai luuletteko, että Raamattu turhaan sanoo, kateuteen asti hän halajaa henkeä, jonka hän on pannut meihin asumaan? Mutta hän antaa sitä suuremman armon. Sen tähden sanotaan, Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Nyt toi sana aviorikkoja ei tässä tarkoita sitä, mitä me yleensä sillä sanalla ymmärretään naisen ja miehen välisen avioliiton rikkomista jollain tavalla. Se on kyllä sitäkin, mutta tässä jakeessa aviorikkojalla tarkoitetaan ihmisen ja Jumalan välisen liiton rikkomista. Ja toisin sanoen, jos me emme ymmärrä sitä Jeesuksen merkitystä meidän elämässä, niin me ollaan joko maailman ystäviä ja me eletään maailmallisista arvoista, tai sitten meillä on Jumalan lapsinakin suuri vaara ajautua ystävyyteen maailmallisten arvojen kanssa. Molempien ystäviä me ei kuitenkaan voida yhtä aikaa olla. Ihmisen on aina valittava puolensa. Niinhän se on kaikessa. Ja tällä maailman ystävyydellä mä tarkoitan näitä maailmallisia arvoja. Mä menen niihin pikkusen vielä lisää, mutta sen takia me on nyt tärkeää ymmärtää 3 erittäin tärkeää asiaa, ihan yleensäkin, jotka liittyy uskoon. 1 on se, että miksi Jeesus tuli maan päälle. Ja 2 on, mitä hän tuli tänne tekemään. Ja 3, mitä siitä seurasi. Mulla itsellä on ollut todella suuri etuoikeus, lahja saada kuulla Jeesuksesta jo aivan pienenä tyttönä. Se oli lahja minulle. Mä pääsin pyhäkouluun. Mä olin seurakunnan kerhoissa. Mä kuulin Jeesuksesta todella, todella nuorella iällä. Mä sain kuulla, että ilman Jeesusta ja Jeesuksen maan päälle tulemista mä en koskaan voisi päästä yhteyteen enää Isä Jumalan kanssa, kun se yhteys rikkoutui siellä paratiisissa kerran, kun Aadam ja Eeva lankesi sinne syntiin. Ja mä sain kuulla myös silloin pikkutyttönä jo, että jokainen ihminen on jo syntyessään perisyntinen. Sillä synti on vaivannut jokaista ihmistä jo siitä saakka, kun ensimmäiset ihmiset siellä paratiisissa lankesi siihen syntiin ja paholaisen ansaan. Eli vastaus siihen kysymykseen, miksi Jeesus tuli maan päälle, on se, että hän tuli maan päälle ainoastaan sen tähden, ystävät, että hän rakastaa sinua ja minua niin paljon. Hän tuli auttaakseen meidät uudelleen yhteyteen Isä Jumalan kanssa. Hän tuli rakentamaan sillan. Siksi Jeesus tuli maan päälle. Sitten vastaus siihen toiseen kysymykseen, että mitä hän tuli tänne tekemään?
No me kaikki tiedämme, olemme kuulleet hyvästä Jeesuksesta, joka tuli tänne auttamaan ihmisiä, kun hän oli maan päällä. Hän tuli parantamaan sairaita. Hän tuli vapauttamaan sidottuja kaikista riippuvuuksista, mitä kelläkin oli. Hän tuli vapauttamaan synneistä. Ja lopulta Jeesus antoi myös oman henkensä ja sovitti meidän syntimme ristillä. Hän synnittömänä joutui kokemaan hirvittävän kuoleman ristillä. Hänellä oli kaikki ne kiusaukset kuin meilläkin, kaikki samat lainalaisuudet, mutta hän ei langennut yhteenkään niistä. Ja sen takia hän on ainut, joka voitti sen pahan vallan, ja hän on ainut, joka pystyi sovittamaan meidän syntimme. Ja vastaus tähän kolmanteen kysymykseen, mitä siitä sitten seurasi, on se, että jokainen, joka ymmärtää Jeesuksen merkityksen ja ottaa hänet vastaan elämänsä Herraksi, saa yhteyden Isä Jumalaan ja kerran iankaikkisen elämän. Sehän on suurin lahja, mitä me voimme saada. On meidän elämä mitä tahansa täällä maan päällä. Et meille luvataan iankaikkinen taivaspaikka sen tähden, että Jeesus on meidän sydämessä ja me ollaan hänen omia. Ja sitten tämän ratkaisun jälkeen seuraa se, että meidän sydämeemme tulee ilo, sinne tulee toivo, sinne tulee rauha. Ja tämä rauha, ilo ja toivo ei ole mistään olosuhteista riippuvainen. Se ei ole riippuvainen, mihin yhteiskuntaluokkaan me kuulutaan, onko meillä hyvät vai huonot olosuhteet, mihin me ollaan synnytty, tai missä me juuri nyt eletään, tai mistä kansakunnasta me ollaan. Millään näillä ei ole mitään merkitystä. Kun Jeesus tulee sydämeen, jokaisella on tämä sama siunaus. Ilo, toivo ja rauha hänessä ja iankaikkinen elämä. Nyt sitten ihminen, joka ei pelkästään järjellään, päällään tajua näitä kolmea kohtaa, vaan ne putoo tänne sydämen tasolle. Niin hän alkaa ymmärtää Jeesuksen merkityksen ja hänen tärkeyden. Ja silloin kun hän alkaa ymmärtämään sydämellään, hän ei enää tahdo olla maailmallisten arvojen ystävä. Hän yksinkertaisesti haluaa karttaa niitä, koska hän on saanut jotain niin paljon suurempaa tilalle. Et hän ei ole ihminen, joka esimerkiksi elää osittain hengellistä elämää, uskoo Jeesukseen, välillä menee seurakuntaan, mutta sitten niinku se toinen jalka niinku menee siellä maailmallisissa arvoissa. Koska se tahto nousee sydämestä, se ei nouse enää pelkästään järjestä ja etenkään siitä, että se olisi suoritus tai tunne. Usko ei ole suorittamista, usko ei ole myöskään tunnetta, sitä tänään tuntuu, että joo, kyllä mä oon uskossa. No sit mul tuli pikkusen jotakin, no en mä varmaan olekaan uskossa seuraavana päivänä. Se ei ole tunne, jos mulla on huono fiilis, vaan se tulee sydämestä. Se on se, kun Jeesus asettuu asumaan, hän muuttaa sen elämän. Lankeemuksia voi meille jokaiselle tulla ja nyt mä en puhu siitä, vaan mä puhun valinnasta. En siitä, että me lankeillaan, meillä on aina pääse takaisin Jeesuksen luo. Jos täällä on paikalla ihminen, joka on tullut uskoon joskus, mutta on lähtenyt maailman teille, niin suurin valhe, mitä sä kuuntelet, voi olla se, että sä ajattelet, että sä et voi enää palata. Se on paholainen, joka sanoo sulle, että sä et enää kelpaa. Tai sä oot mokannut niin pahasti, että sä et voi tulla takaisin. Älä kuuntele sitä, koska Isä Jumala ojentaa käden sulle. Tartu siihen uudelleen. Tule ja sano, Herra, mä haluan sun yhteyteen uudelleen. Pese mut puhtaaksi, auta mut takaisin sun yhteyteen ja elämän tielle. Hän ilolla
ottaa sinut vastaan. Ja meidän tulee myöskin, kun mä puhun näistä maailmallisista arvoista, niin meidän tulee rakastaa kaikkia ihmisiä. Se, meidän ei tule mitään vihapuheita viljellä eikä katsoa henkilöön, rakastaa, tehdä hyvää, mutta meidän ei tule elää näiden maailmallisten arvojen mukaisesti. Kun mä nyt puhun maailmallisista arvoista, mä en nyt tarkoita ainoastaan sellaisia, että me lihamme himoissa elellään, me valehdellaan, dokataan, käytetään huumeita, tehdään rikoksia tai muuta sellaista, vaan nyt mä puhun myös niistä arvoista, joista tässä ajassa esimerkiksi politiikassa tänään paljon ja kirkoissa puhutaan ja kuohutaan itse asiassa. Niitä on esimerkiksi paljon muutakin, mutta tämä sukupuolineutraali avioliitto, eutanasia, abortti, sukupuolien moninaisuus ja sellainen armojulistus, jossa ei puhuta synnistä ja parannuksen teosta yhtään mitään, eikä sen tärkeydestä. Kaikki nämä ja paljon muuta on niitä maailmallisia arvoja. Et me mennään ja me jotenkin liputetaan arvoja, jotka Raamatussa Jumala sanoo, että hän kauhistuu niitä. Raamattu on meille ohjekirja ja rakkauskirja Isä Jumalalta. Hän on kertonut siellä, mitkä on ne arvot, jonka pohjalle elämä tulee rakentaa. Että se kerran päättyisi hyvin. Että paholainen ei saa sitä niskalenkkiä ja vie meitä yhä syvemmälle pimeyteen. Isä Jumala kauhistuu maailmallisia arvoja siksi, että hän on siellä Raamatussa ilmoittanut oman tahtonsa. Ja hänen sanansa on edelleen, uskokaa tai älkää, se on pyhä ja se on puhdas. Se on pyhä ja puhdas. Se ei ole ihmisen sanelema, vaan se on pyhän hengen, niin kuin täällä sanottiin. Pyhän hengen Jumalan kolmannen persoonan ilmoittama ohjekirja, rakkauskirja Jumalan luomille ihmisille. Ja nyt mä haluan mennä siihen, että näkymättömässä maailmassa, jota me ei siis silmillämme nähdä, niin kuin me nyt näemme toisemme tässä, niin meillä on olemassa toinen näkymätön maailma. Ja tiedättekö, siellä käydään jatkuvaa sotaa, mistä? Ihmissieluista. On olemassa paholaisen käyttämät pimeyden enkelit, jotka vetää ihmisiä näihin maailmallisiin arvoihin. Ne alaspainaa uskovia ja näitä uskon asioita ja houkuttelee ihmisiä väärään ajatteluun, valintoihin ja tekoihin. Mutta sitten täällä myöskin siellä, mitä me ei nähdä, tämä toinen maailma, meidän näkymättömissä oleva maailma, se on yhtä todellinen kuin tämäkin, mutta me emme vaan näe lihallisilla silmillä sitä. Siellä on olemassa myös Jumalan valkeuden enkelit. He taas johdattelevat ihmisten askelia kuulemaan Jeesuksen pelastavasta sanomasta. He varjelevat meitä Jumalan käskystä. Ja viestivät jatkuvasti Isä Jumalan kanssa. Ne Isä Jumalan valkeuden enkelit. Joten ihmissieluista käydään näkymättömässä maailmassa joka hetki valtavaa taistelua. Nyt sinä Jumalan lapsi, sinä uskove, joka olet tässä tilassa. Ja joka saat mahdollisuuden, esimerkiksi tuo kadulla olet ollut kertomassa Jeesuksesta. Taikka kuka meistä tahansa, meidän arjen keskellä, jos meidän eteen tulee ihmisiä, joille me voidaan tavalla tai toisella kirkastaa Jeesusta. Se ei ole aina puhumalla, se on joskus niinkin, mutta se on monasti valintojen kautta, meidän oman esimerkin kautta, meidän käytöksemme kautta, meidän puheidemme kautta. Kaikella tavalla me saamme kertoa Jeesuksesta. Niin ne ihmiset, jotka tulevat sun eteen, ne annetaan sinulle. Ne eivät ole siihen tulleet sattumalta, vaan heidät on johdatettu sun luokse, että sä jollakin tavalla voisit olla kirkastamassa Jeesusta heille. Sen tähden
Jokainen sielu on Isä Jumalalle niin arvokas, niin kallisarvoinen ja niin rakas. Joten tämän takia on niin tärkeää, että me uskovat olisimme hereillä, että me rukoilen kuljettaisiin meidän arjessa, että me ei vaan viilätettäisi niin kuin silmät kiinni ja välittämättä, vaan että me voitaisiin olla Pyhän Hengen johdatuksessa ja silloin me ollaan oikeaan aikaan oikeassa paikassa. Tämä maailma tarvitsee evankeliumia. Tämä maailma tarvitsee kuulla Jeesuksesta. Tuossa alussa lukemassani Raamatun kohdassa sanottiin, mä pikkasen kertaan, kun se on unohtunut, näin, kateuteen asti Jumala halajaa henkeä, jonka hän on pannut meihin asumaan. Mutta hän antaa sitä suuremman armon. Sen tähden sanotaan, Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Eli Isä Jumala rakastaa luotujaan ihmisiä niin paljon, että hän tekee kaikkensa jokaisen ihmisen eteen, että hän saisi kuulla Jeesuksesta ja pääsisi kerran hänen ihanaan valtakuntaansa, kun aika hänet tässä elämässä jättää. Kateuteen asti tarkoittaa sitä, että Jumala rakastaa sinua ja minua niin paljon, että hän on meistä mustasukkainen kaikelle sille, joka yrittää viedä meidät häneltä. Isä on mustasukkainen meistä. Hän on mustasukkainen jokaisesta luomastaan ihmisestä, koska hän rakastaa jokaista luotuaan. Ja tästä syystä taistelu sieluista on voimakasta pimeyden ja valkeuden kesken. Ja tästä syystä on tärkeää, että ihmiset saavat kuulla Jeesuksesta. Tuo Raamatun kohta lupaa myös sen, että niin suurta syntiä ei olekaan, että jos sen tunnustaa ja hylkää, etteikö Jumalan armo riittäisi. Paholainen valehtelee, kuten sanoin, monelle langenneelle, ettei hän enää kelpaa. Ja siksi mä sanon, että Jumala, Isä Jumala, on täynnä armoa. Hän ojentaa kätensä ja kutsuu takaisin. Eli lopultakaan, ystävät, ei ole kyse siitä, kuinka pieni tai suuri synti on. Et onko pieni synti tai suuri synti. Siitä ei ole kysymys, vaan siitä on kysymys, nöyrynkö minä tarvitsemaan Jeesusta. Tulenko mä ja sanon, mä olen syntinen, Herra Jeesus, armahda ja anna anteeksi. Tule mun elämäni Herraksi. Mä haluan puhdistautua ja saada armon osakseni. Ja tätä tarkoittaa tuo jae, Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Hämyssä illan kulkee mies, tuskaan ja vaivaan. Maahan hän polvistuu, nostaa katseen kohti taivaaseen. Tän maljan voitko ottaa muun, mutta pahtukoon tahto suun. Tämä ilta on ainutkertainen. Tässä hetkessä kuolema vihdoin voittajan kohdatassa. Tämä ilta on ainutkertainen, aset riisuttu on. Hän toi meille verellään sovinnon. Siinä ristillä riippuu mies, jonka kasvot puolestamme kärsi. Ei hän pilkkaamme vastaa, vaan nostaa katseen kohti taivaaseen.
isä heille anteeksi annathan. Sillä heitä paljon rakastaan. Tämä päivä on ainutkertainen. Tässä hetkessä kuolema vihdoin voittajan kohdatassa. Tämä päivä on ainutkertainen. Aseet riisuttu on. Hän toi meille kuolemallaan sovinnon. Ulkopuolella haudan itkee nainen, jonka Herran kuolleen luulee. Kysy minne hän viety on, kunnes kuulee äänen rakkaan kutsuvan. Siinä seisoo poika Jumalan. Joka voittanut ton kuolemaan. Tämä aamu on ainutkertainen. Tässä hetkessä kuolema vihdoin voittajan kohdatassa. Tämä aamu on ainutkertainen. Aseet riisuttu on. Hän toi meille verellään sovinnon. Tämä aamu on ainutkertainen. Tässä hetkessä kuolema vihdoin voittajan kohdatassa. Tämä aamu on ainutkertainen. Aseet riisuttu on. Hän toi meille kuolemallaan sovinnon.